Tämä kannabisasia on hyvin yksiselitteinen. Kannabis on listattu huumausaineeksi ja huumeet ovat rikoslain mukaan kiellettyjä. Huumausainelakerikkomuksesta aiheutuu rikoslain mukaan arvioitava sanktio, ja tämä on hyvä näin. Huumausaineiden käytön haitat ovat niin taloudellisia, terveydellisiä kuin sosiaalisiakin. Erityisesti kannabis lisää mielenterveyssairauksia, kuten täällä aiemminkin jo mainittiin, psykoosia, skitsofreniariskiä. Meillä on nyt jo sote-palveluissa sekä muun muassa poliisissa ihan riittävästi kuormittumista. Toisin kuin Anna Kontula aiemmin täällä salissa esitti, olen itse sitä mieltä, että kyllä, huumausaineiden kriminalisaatiolla lisätään kansanterveyttä ja etenkin lisätään turvallisuutta. Arvoisa rouva puhemies, kannabista käytetään ilmeisesti hyvän olon tunteen vuoksi. Tähän tarkoitukseen löytyy kyllä lukuisia sallittujakin keinoja.